yhteistyötä sitten konflikteja ratkomaan, yhteistyötä rakentamaan, ja tämä on niin kuin kunnianosoitus sille, että se on erittäin tärkeä mekanismi, joka jää usein piiloon, erityisesti silloin, kun olosuhteet on sellaiset kuin se on nyt. Ja sitähän Niinistö omassa terveydyksessään nähdäkseni myöskin pyrkii korostamaan, että nimenomaan se työ diplomaattien kanssa on se perusta, johon esimerkiksi rauhan rakentaminen perustuu. Are you listening? Damn. Siinä oli perintöä Alexander Stubille. Kyllä, se tulee sieltä Ahtisaarista alkaen jo, että sehän työ tässä näkyy. Ja nyt olemme presidentinlinnan valtiosalissa, pääministeri Petteri Orpo kokoomuksesta tässä etualalla. Eli presidentti jättää jäähyväiset hallitukselle ja ylimmälle virkakunnalle sekä kenraalikunnalle. Ja tässä kuullaan myöskin presidentin ja sitten pääministerin puheet. Valtiosali tuolla keskellä ylhäällä näkyy sen hallitsevin elementti Lex Patsas. Se on tuttu myös Linnan juhlista, itsenäisyyspäivän vastaanotosta. Tämä on se sali, missä vieraat tanssivat kaartin soittokunnan säestämänä. Ja tuo Lex Patsas on siis kopio siitä Walter Runebergin Lex Patsasta, joka on Senaatintorilla Aleksanteri II:n patsaan jalustassa. Ja samanlainen Lex Patsas tai samankaltainen löytyy myös sitten Säätytalosta. Lex eli laki. Presidentti Sauli Niinistöhän on monen otteeseen korostanut kansainvälisen järjestelmän toimivuutta ja sopimuksiin ja lakiin nojaavia kansainvälisiä suhteita, että ne ovat pienen valtion etu. Kyllä juuri näin, ja se näkyy myöskin Suomen toiminnassa vahvasti Niinistön kaudella, ja uskon, että tämä perintö on se, mitä halutaan välittää myöskin eteenpäin sitten uudelle presidentille. Kyllä, ja itse asiassa tämä tilaisuus, missä hallitus nyt seisoo, niin 12 vuotta sitten Alexander Stubb oli ulkomaan kauppaministerinä tuossa ministereiden joukossa kättelemässä Tarja Halosta ja Sauli Niinistöä, kun valta vaihtui heidän välillään. Eli Stubb on kokenut tämän tilanteen jo kerran aikaisemmin, mutta silloin ministerinä tuolla käteltävänä. Joka toki kertoo siitä, että meillä kuitenkin se poliittinen liitti Suomessa on aika pieni, ja toki sitten luonnollista, että näihin virkoihin hakeutuu sitten sieltä aiemmista tehtävistä käsin, niin kuin tässäkin tapauksessa on käynyt. Ja tämä valtiosalihan on sali, jossa presidentti pari kättelee itsenäisyyspäivän vastaanoton vieraat kahdessa eri paikassa. Mutta nyt tänään tämä menee toisinpäin, kun itsenäisyyspäivän juhlassa vieraat tulevat ja kättelevät presidentin, niin nyt tässä tilaisuudessa presidentti kiertää ja kättelee nämä virkakunnan edustajat. Tuossa Jori Arvonen, EU-asioiden valtiosihteeri, jos muistan titteliä oikein, Petteri Taalas, joka on ollut kansainvälisissä tehtävissä ilmatieteen kansainvälisessä järjestössä, on nyt ymmärtääkseni palannut Suomeen. Eli pääjohtajia valtion eri laitoksista. Ja tässäkin ehkä taas on tämä symboliikka, eli vanha presidentti kiittää hyvin tehdystä työstä, ja sitten myöhemmin tämän päivän aikana sitten virkaan astunut presidentti saa virkakunnalta sitten tämän uskollisuuden osoituksen. Kyllä. Eli kun uusi presidentti antoi uskollisuuden ja parhaan työnsä vakuutuksen kansalle, eduskunnassa olevien kansan edustajien ja nimenomaan kansan edustajien välityksellä, niin nyt virkakunta sitten kertoo lojaalisuuttaan. Ja nyt tässä on hallituksen rivejä ja muuta. Valtiovarainministeri Riikka Purra, työministeri Arto Satonen ja nyt presidenttipari saapuu Tino Savolaisen ensimmäisen adjutantin johtamana tänne valtiosaliin. Arvoisa eduskunnan puhemies ja arvoisat eduskunnan edustajat, arvoisa pääministeri ja arvoisat valtioneuvoston jäsenet, arvoisat tuomarit ja hyvät ritarikuntien, kirkkojen, Ahvenanmaan
ja saamelaisten edustajat, hyvät virkakunnan edustajat. Jättäessäni 12 vuoden jälkeen tasavallan presidentin toimen päällimmäisenä on kiitollisuus siitä, miten hyvin asiat Suomessa lopulta ovatkaan. Vaikka ajat ovat muuttuneet alati epävarmempaan, sotaisaankin suuntaan, Suomi on pysynyt vahvana ja vakaana. Demokratia toimii. Keskinäistä luottamusta vaalitaan. Vastuuntuntoa kannetaan siihen mittaan, kuin voi kohtuudella odottaa. Siinä on Suomen menestyksen avaimia. Herra puhemies, presidentin toimessani olen pitänyt ensisijaisen tärkeänä vahvan yhteyden ylläpitämistä eduskuntaan, siis kansamme edustajiin. Haluankin vielä kerran kiittää eduskuntaa siitä yhteistyöstä, jota parlamentarismin hengessä olemme vuosien mittaan harjoittaneet. Tämä yhteistyö ei ole muodollisia rakenteita vaatinut. Herra pääministeri, yhteistoimintamme ulko- ja turvallisuuspolitiikassa johtamanne hallituksen kanssa on ollut saumatonta. Toivon teille viisautta ja voimia työhönne Suomen parhaaksi myös tulevaisuudessa. Edessä olevaa aikaa ei kukaan voi ennustaa, mutta sen tohtinee ääneen arvioida, että monta visaista pulmaa teillä vielä on edessänne. Tuomarikunnalle, te annatte oikeutta yhteiseksi hyväksi. Luottamus oikeuslaitokseen on Suomessa perinteisesti ollut korkea. Siinä näkyy, miten lailla tämä maa on rakennettu ja oikeudenmukaisuudessa on yhteiskunnan hyvyys ja syvyys. Suomi erottuu kansainvälisessä vertailussa poikkeuksellisen vakaana ja turvallisena yhteiskuntana. Vertailut perustuvat usein kyselytutkimuksiin suoraan kansalaisilta. Siis suomalaisilla itsellään on luottamusta yhteisiin rakenteisiimme. Kuten olen tavannut sanoa, Suomi ei ole itseään isompi Naton jäsenenä, mutta vahvoja me olemme, valmiita ja valppaita turvallisuutta puolustamaan. Maanpuolustustahto on korkealla, niin on myös Suomen puolustusvoimien osaaminen. Ylipäällikkökauteni päättyessä osoitan suuret kiitokseni ja rohkaisuni myös puolustusvoimille. Turvallisuus vahvistetaan ja varmistetaan arjessa, jokaisessa Suomen kolkassa. Turvallisuus on viime kädessä myös jokaisesta itsestään kiinni. Jokainen teistä on tehnyt työtään Suomen ja sen jokaisen maakunnan eteen yhteisen elinvoimaisuuden ja turvallisuuden ylläpitämiseksi. Jag vill särskilt tacka företrädarna för landskapet Åland för den goda dialog som vi har haft under de gångna 12 åren. Ärade damer och herrar, ni och de organ ni företräder har genom era insatser och ert kompromisslösa arbete bidragit till att Finland är en trygg, rättvis, demokratisk och stark nation, även globalt. Jag önskar er framgång i ert arbete för fosterlandets och dess folks bästa. Hyvät läsnäolijat, te kaikki ja edustamanne tahot olette osaltanne ja omalla tinkimättömällä työllänne pitäneet Suomen turvallisena, oikeudenmukaisena ja sitä kautta demokraattisena, vahvana ja maailmallakin pärjäävänä kansakuntana. Minä haluan toivottaa teille menestystä isänmaan ja sen kansan parhaaksi tekemässänne työssä. Sekä kaikille teille henkilökohtaisesti kaikkea hyvää. Näin jäähyväis puhe presidentiltä virkakunnalle ja nyt herra pääministerin vastaussanat. Kaksi kautta.
12 vuotta olette johtanut Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Yhteistyönne hallitusten kanssa on ollut tiivistä ja hyvää. Aktiivisuutenne ja henkilökohtaiset suhteenne suurvaltojen johtajiin ovat olleet isänmaan eduksi. Ne ovat vahvistaneet Suomen kansainvälistä asemaa ja antaneet pienelle maalle sen kokoa suuremman painoarvon. Olette ollut ulkopolitiikan johdossa murrosaikana. Venäjän häikäilemätön hyökkäys Ukrainaan muutti koko Euroopan turvallisuuspoliittisen tilanteen. Kuten sanoitte Venäjän hyökättyä, nyt naamiot on riisuttu, vain sodan kylmät kasvot näkyvät. Yli 2 vuotta myöhemmin katsomme näitä samoja kylmiä kasvoja. Epävakautta ja kriisejä on koettu muutoinkin. Olette ollut tekemässä historiaa. Suomen turvallisuutta vahvistaa nyt jäsenyytemme läntisessä puolustusliitto Natossa. Polkumme jäsenyyteen oli hyvin pohjustettu. Päätöksiä kyettiin tekemään nopeasti ja samalla demokraattisesti silloin, kun niitä tarvittiin. Päätöksentekokyky vaikeana aikana on yksi Suomen vahvuuksista. Kotimaassakin olemme eläneet poikkeuksellisia aikoja. Venäjän vaikutustoiminnan vuoksi itärajamme on nyt suljettu. Olemme varautuneet siihen, että ajat voivat tästä vieläkin vaikeutua. Myös tähän olette hallitusta osaltanne kannustanut. Suomalaisille olette ollut pidetty ja arvostettu johtaja. Unilukkari, joka on herätellyt suomalaisia, erityisesti meitä poliittisia päättäjiä, kohtaamaan paljaat totuudet. Olette johtanut omalla esimerkillä. Teidät on opittu tuntemaan myös kohtuuden ja liikunnallisen elämäntavan puolesta puhujana. Valtioneuvoston jäsenten, virkakunnan ja Suomen kansan puolesta esitän teille, herra presidentti, parhaat kiitokset isänmaan hyväksi tekemästänne työstä. Toivotan teille ja perheellenne kaikkea hyvää. Kiitoksia. Näin puheet on pidetty valtiosalissa. Siinä näkyy muuten adjutantti kuntapresidentin taustalla Tino Savolainen, Ville Hukkanen ja Anna Eronen. Ja nyt lähtee kättely liikkeelle eduskunnasta puhemies Jussi Halla-aho ja sitten ministereitä. Ja nyt vielä vieno ohjaus adjutantilta, että mennään kaikki läpi. Jatketaan Paula Risikosta varapuhemiehestä ja Tarja Filatov myöskin siinä. Edesmennyt historian professori Matti Klinge sanoi 12 vuotta sitten tässä tilanteessa, että on jännä, että kansanedustuslaitoksen eduskunnan edustajat ovat täällä myös paikalla, koska heidät on kerran jo tänään kohdattu. Niin, se ehkä sitten haluaa osaltaan korostaa tätä eduskunnan merkitystä meidän nykyisessä järjestelmässä ja sitä, että presidentti on tänä päivänä hyvin vahvasti sidottu yhteistyöhön eduskunnan kanssa. Ja ehkä tässä on tällainen ajatus, että tätäkin osaltaan kunnioitetaan tätä sidosta. Ja katsotaan, näette hienosti, kuinka tämä rivijärjestelmä toimii tässä kättelyssä. Kas näin, Sari Multala. Ministereitä edelleen. Sandra Bergqvist oli tuossa. Ja valtioneuvoston oikeuskanslerin viraston Tuomas Pöysti oikeuskansleri ja sitten siinä oli Mikko Puumalainen myöskin ja kansliapäällikkö Tuula Majuri. Ja nyt korkein oikeus Tatu Leppänen, korkeimman oikeuden presidentti ja oikeuslaitosta. Tämä menee todella vauhdilla tämä kättely. Näin, mutta otetaan yhdestä puheenparasta vielä kiinni tuossa. Presidentin puheessa hän kiitti eduskunnan puhemiestä, että hän on pitänyt pitää yhteyttä eduskuntaan ja
se yhteistyö ei ole muodollisia rakenteita vaatinut, mutta nyt kun olemme NATO-Suomessa ja presidentti edustaa Suomea Naton huippukokouksessa, niin voiko tämä yhteydenpito jäädä presidentin hyvän tahdon varaan vai tarvitsisiko se jonkun kiinteämmän rakenteen? No kyllä mä itse niin kuin tutkijana olen taipuvainen näkemään sen niin, että jos tällaista nähdään tarpeelliseksi, niin jollakin tavalla se olisi hyvä formalisoida, koska niin kuin sanoit, että jos sitten syntyy tilanne, että se on presidentin henkilökohtaisesta hyvän tahtoisuudesta kiinni, niin silloinhan tavallaan se voi johtaa jännitteisiin presidentin vaihtuessa tai hallituksen vaihtuessa. Ja toki sitten myöskin se, että me ollaan vähän tällaisessa tietyllä tavalla niin kuin meidän vanhan semipresidenttiaalisen järjestelmän ja sitten tämän eurooppalaisen parlamentin välissä jäyty jumiin tässä kehitystyössä. Me pääsimme aika hyvin alkuun siinä 2000-luvulla tässä presidentin valtaoikeuksien yhteensovittamisessa parlamentarismin kanssa, mutta nyt niin kuin tässä aikaisemminkin tuli esille näissä, muistaakseni Juhana Aunesluomesta nosti esille, että Niinistö on kuitenkin itse lähtenyt myöskin voimakkaasti vahvistamaan presidentin asemaa meidän järjestelmässä. Eli voi sanoa, että hiukan on tehty ehkä näinä aikoina sitten takapakkia. Toki me nähdään myöskin tutkimuksissa muista maista, että nimenomaan tämmöisen toimeenpanovallan käyttäjä, joihin hallitus ja sitten presidentti kuuluvat, niin niiden asema on näissä muissakin maissa, Euroopassa ja muualla vahvistunut. Ja tämä kehitys näkyy myöskin Suomessa. Näkisin kuitenkin itse tärkeäksi sen, että nyt Alexander Stubbin kaudella hän kuitenkin puheessa otti voimakkaasti kantaa nimenomaan parlamentaarisen demokratian keskeisyyden puolesta, niin tätä asiaa sitten pohdittaisiin myöskin, että miten ylimpien valtioelinten toimivaltasuhteet järjestetään. Siinä kuultiin siis presidentti Niinistön puhe valtioneuvostolle ja virkakunnalle, myöskin pääministeri Petteri Orpon vastaus. Niinistön aikana Suomessa on ollut yhteensä 6 eri hallitusta, niin millainen suhde hänellä presidenttinä on ollut eri hallituksiin ja pääministereihin, Risto Uimonen? No se on vaihdellut ja se on ollut välillä vähän vaikeampi ja välillä vähän helpompi, mutta jos yleisesti ja ytimekkäästi katsoo näin, että ensimmäinen hallitus oli Kataisen hallitus silloin, kun Niinistö tuli valtaan. Siinä oli pääministerin ja presidentin välillä omat jännitteet ja sitten vanhat jännitteet oli myös siellä taustalla, jotka heijastuvat. Siis sitä ajalta, kun Niinistö oli puhemies. Sitten tuli Stubbin hallitus, niin tuohan oli aika kriittinen tuo presidentti muun muassa hallituksen talouspolitiikkaa kohtaan. Ja sitten siellä oli nämä NATOa koskevat erimielisyydet. Sitten siirryttiin Sipilän hallitukseen, joka sujuu hyvin sujuvasti, koska Sipilä antoi Niinistölle tilaa toimia ja sitten Sipilä toimi myös talouspolitiikassa, niin kuin, joka vastasi Niinistön odotuksia ja Niinistöhän kehu häntä silloin aikoinaan. Ja sitten siirryttiin Marinin hallitukseen, Rinteen hallitukseen, jossa yhteistyössä ei ollut mitään ongelmia. Ja sitten tultiin tähän Marinin hallitukseen, niin siinä jo sitten oli nämä omat jännitteensä. Eli varsinkin tässä siinä vaiheessa, kun sosiaalidemokraateilla, ei ainoastaan Marinilla, vaan sosiaalidemokraateilla laajemminkin oli tällainen tarkoitus niin kuin yrittää muuttaa tätä vallanjakoa, kun presidentin valta vahvistui ilman, että muutettiin perustuslakia tai lainsäädäntöä ylipäätänsä tämän NATO-jäsenyyden takia. Ja siinähän otettiin sitten kulissien takana enemmän yhteen kuin julkisuudessa, mutta ei sekään mitään kovin peristä se taistelu ollut. Niin, miten arvioitte Sauli Niinistön suhdetta valtioneuvostoon, eduskuntaan? Niinistö on koko kautensa ajan painottanut parlamentaarista. Hän puhui parlamentaarisesta hengestä tuossa aikaisemmin puheessaan. Ja se on kyllä näkynyt siinä, että se ei ole, kuten hän mainitsi siinä, vaatinut tätä muodollista järjestelyä, mikä nyt on totta kai politiikan asialistalla, että NATO-jäsenyyden myötä se pitäisi institutionalisoida, varsinkin tiedonsaanti presidentin ja eduskunnan välillä. Eli siinä mielessä hän on pystynyt hoitamaan tätä suhdetta ilman mitään varsinaisia muodollisia järjestelyjä. Ja kuten tuossa puhemiehen puheessakin kuultiin, niin sitä on kovasti arvostettu ja toivotaan, että nämä koolle kutsumiset, eduskuntaryhmien puheenjohtajien koolle kutsumiset, että ne jatkuisivat myös Stubbin aikana. Mutta tiettyjä jännitteitä on toki ollut, mitä tulee sitten varsinkin siellä hallituksessa ja sitten presidentin välinen
välinen toiminta, mutta se on ollut kuitenkin aika pientä, kyllä, ottaen huomioon, että ollaan eletty hyvin kriittistä kriisien aikaa. Tuohon, jos tuohon voi vielä lisätä tämän, että odotin kovin kiinnostuneena, mitä Stubb sanoo tästä niin kuin paineesta, että nyt pitäisi niin kuin jotenkin muodollisesti säätää jotain siitä, että presidentti on velvollinen informoimaan eduskuntaa, niin hän jatkaa tällä nykyisellä pohjalla. Ja sitä on vaikea muuttaa, kun Suomessa sitä lainsäädäntöä muuttaa, kun Suomessa on sellainen perinne, että presidentin valtakauden aikana ei kajota perustuslakiin. Mutta sitä voidaan muuttaa, jos Stubb haluaa, niin hän voi luoda uusia käytäntöjä ilman, että sitä kirjoitetaan lainsäädäntöön. Mutta tässä on kyllä tulossa nyt ajankohtaiseksi se ongelma, joka hieman muistuttaa tätä 90-luvun 2000-luvun alun kahdenlautaisen tilannetta. Meillä on EU:ssa pääministeri johtaa ja nyt presidentti on ottanut selvästi keskeisen roolin tässä NATO-edustamisessa. Ihan jo niin kuin konkreettisellakin tasolla, niin tämä on aika erikoinen järjestely, jos ajatellaan Euroopan unionin muita maita ja NATO-maita, joissa se on sama valtioelin, joka edustaa sekä Euroopan neuvostossa että NATOn korkeimman tason kokouksissa. Ja nyt Suomessa me lähdetään edistämään tästä kahden raiteen edustamista EU:n ja NATOn suhteen, ja tämä edellyttää kyllä hyvin merkittävää koordinaatiota ja yhteistyötä nyt siellä hallituksen sisällä. Nyt se on helppoa, kun pääministeri on myös kokoomuslainen, ja näiden kahden suhteet ovat sikäli hyvät, että vaikka Orpo syrjäytti kokoomuksen johdosta Stubbin, niin Orpo teki tosiasiassa presidentin tuosta Alexander Stubbista, että perusasetelma on hyvä. Ja aika on kulunut. Ei voi tietenkään luottaa siihen, että sitten näiden edustajien väliset suhteet ovat aina hyviä. Että voidaan hyvin nähdä lähitulevaisuudessa tilanne, jossa välit ovat huonommat. Tässä vielä olisin jatkanut Juhana Aunesluoman analyysiin sen, että tässä tilanteessa, jossa kuitenkin Suomikin peräänkuuluttaa vahvempaa eurooppalaista turvallisuutta ja vahvempaa vastuunottoa myös Natossa ja mitä tulee puolustusmäärärahoihin, niin tässä tilanteessa se voisi sanoa syventää tätä nykyistä paradoksia, että samaan aikaan kun pääministeri edustaa siellä EU-huippukokouksissa ja pyritään vahvistamaan EU:n ulko- ja turvallisuuspoliittista ulottuvuutta, niin sitten kuitenkin Natossa on eri henkilö edustaa. Ja näin on edetty kenraalikunnan kättelyyn, ja tuossa Timo Kivinen, puolustusvoimain komentaja, ehdittiin jo kätellä. Ja tuossa oli myöskin tuleva puolustusvoimain komentaja, vielä hetken strategiapäällikkönä oleva kenraaliluutnantti Janne Jaakkola, jonka presidentti nimitti uudeksi puolustusvoimain komentajaksi. Ja siinä näkyy Rajavartiolaitoksen Markku Hassinen myöskin tuossa. Ja näin mennään kenraalikuntaa eteenpäin, ja sitten kenraalikuntaan päättyy tämä kättely. Ja itse asiassa tässä on oma kabinetti, Tuomas Telkkä, Aliisa Thunberg ja Jari Raappana oli siinä. Kädet ylös. Yritän tässä etsiä, joo kyllä, ja Hiski Haukkala, näitä tuttuja kasvoja tuolta presidentin kabinetista. Ja nyt adjutantit. Tino Savolainen, ensimmäinen adjutantti, toinen adjutantti Ville Hukkanen ja kolmas adjutantti Anna Eronen. Ja nyt presidentin velvollisuudet alkavat olla loppuvaiheessa tämän kättelyn jälkeen. Siis presidentti vielä tapaa uuden tasavallan presidentin, mutta sitten velvollisuudet ovat ohitse ja sen jälkeen hän tekee palveluksia isänmaalle eri tilanteissa, missä näin sovitaan. Kyllä, eli hänellä ei ole enää tämmöisiä minkälaisia virkaan sidottuja velvollisuuksia, ja kiinnostava tietysti nähdä nyt sitten, että miten sitten Sauli Niinistön elämä tästä eteenpäin sitten näkyy meidänkin arjessa. Kyllä, tuossa keskellä Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn, hän oli mukana myös kättelemässä. Ja nimenomaan Suomen Pankin pääjohtajana, ei siksi, että hän oli presidenttiehdokkaana. Ja tarkennetaan vielä aiemmin mainitsemani Petteri Taalasta tuossa. Hän oli siis, tai on siis tällä hetkellä jälleen Ilmatieteen laitoksen pääjohtaja, eli kansainväliset tehtävät ovat vaihtuneet kotimaan tehtäviin. Näin
virkakunta saa hetken tauon ja mahdollisuuden seurusteluun, koska sitten seuraavaksi uusi presidentti tulee heitä tervehtimään myöhemmin tänään iltapäivällä. En näette sen tässä Ylen suorassa lähetyksessä myöskin. Tuossa puhuttiin näistä muutoksista NATO-Suomen kautta ja sitten näistä, että miten näitä asioita eduskunnan kanssa hoidetaan, koska eduskunta on se, joka viime kädessä ratkaisi, jos vaikka hallitus ja presidentti ovat erimielisiä ja eduskunnan pitäisi ehkä myös päästä ohjaamaan presidenttiä ennen NATO-kokouksia, niin Kimmo Elo, millainen keskustelu tästä olisi hyvä käydä? No kyllä tässä olisi aika tärkeää käydä sellainen laaja ihan parlamentaarinen keskustelu ja varmasti meidän valtiosääntöasiantuntijat olisi hyvä ottaa tähän keskusteluun mukaan, vaikka tässä nyt on nostettu esille, että meillä ei perinteisesti ole presidentin virkakauden aikana muutettu tätä, niin tässä on kuitenkin aika merkittävästä asiasta nimenomaan näiden valtasuhteiden kannalta ylimmässä valtionjohdossa kyse, ja tässä suhteessa tämä keskustelu olisi varmaan hyvä laittaa liikkeelle aika nopeasti, koska tämä arki tulee kuitenkin hyvin nopeasti vastaan.